Pohjoisessa leviää useita yleisiä ja haitallisia vieraskasvilajeja ihmisen tahallisen tai tahattoman toiminnan kautta. Vieraslajien kulkeutumista tapahtuu paljon etelän suunnasta, mutta leviämisreittejä on muitakin, sillä esimerkiksi jättiputket ja Alaskan lupiini voivat levitä pohjoisessa valtioiden rajojen yli. Jättiputkilla on valkoiset sarjamaiset kukat ja ne voi kasvaa yli 3-metrisiksi. Se leviää siemenistä ja paras torjuntakeino on kaivaminen tai niittäminen. Torjunnassa tulee käyttää ihon peittäviä suojavarusteita, sillä kasvi on myrkyllinen. Komealupiinilla on terttumainen kukinto ja sormilehdykkäiset lehdet. Lupiini hävitetään kaivamalla se juurineen, tai leviämistä voi hillitä katkaisemalla kukinnot ennen kuin siemenet ehtii kypsyä. Jättipalsamilla on kannumainen kukka ja tiheähampaiset suikeat lehdet. Kasvi leviää tosi tehokkaasti siemenistä, eli se kannattaa kitkeä tai niittää ennen siementen kypsymistä. Pölyttäjien suhteen jättipalsamin kanssa on sama juttu kuin lupiineilla. Se antaa hyvin mettä ja sitä voi katsoa, että ahaa, hyvä kasvi niiden kannalta. Mutta sitten kun pölytys onnistuu, niin se leviää vaan lisää. Ja muut kasvit voi jäädä kasvupaikoilla ilman pölyttäjiä. Tunnista haitalliset vieraslajit ja lähde torjuntatöihin.